Retkeilijät on saapunut Oriveden Pukalaan virkistysmetsäalueelle. Vähän nää Siitijärvelle matka käy ja tänään opasteet saisi olla vähän paremmat. Tässä Tässä on nuotiopuita ja... Ai siellä on nuotiopaikka. No se on tämä sitten Siitijärvi Pakkala, mutta tässä voisi olla nimi tuossa, niin helpottaisi asiaa. Joo, tässä on hieno nuotiopaikka. Autot siinä pörisee tuolla. Se ei ole kauhean hyvä homma. Näillä mennään. Tää? Pakko se olla tää sitten Siitijärveen. Ei vielä. Komeat näkymät tässä. Lämpötila on joku pari astetta, kun siinä oli 2-3. Pikkusen tuo aurinkokin saattaa pilkahtaa tänä päivänä. Hyvä tuuri käy. Nyt tässä vähän repeilee tuolta jo. Sadetta ei luvattu, mutta sitä ei koskaan tiedä. Käydään vähän katselemassa tätä virkistysmetsää. Puita on kyllä hyvin. Joo. Siinä voi laittaa pikkusen opastustauluun. Ja kun ensimmäinen kerran käy, niin sitä olettaa, että siinä on opasteet, että lukee joku paikka. Niin. Siniset merkinnät on, reittimerkinnät on hyvät. Tekkä. Joo, kyllä tässä nousua heti alkuun. Kova nousu. Roskia on. Luotaanpas karttaa nyt vielä. Tuossa näytti ihan väärää. Se on tossa tuo lähde pitäisi olla tossa. Ja... No sitten me mennään alaspäin. Mä ihmettelen, kun se täällä näin. Mentiin väärää. Se loppu nuo merkit. Ja tässä menee polku tässä kartassakin tänne lähtee.
pikkusen takaisinpäin ja menee tuota järven rantaa. Tää on semmoista ryteikköä tässä, että tässä polku. Onko siinä lehtiä siinä polulla? No. Siellä se menee. Ja tässä on näitä lehtiä, niin tästä ei näe mistä se. Tässä on se lähde. Tuossa. Mitä siellä on? No ei tää kyllä ihan aika paskuisen näköistä vettä tämä on kyllä. Mä nyt tuosta jois kyllä. Niin, saa meitä tehdä niin. Niin. Se on sun tehtävä, sä oot edellä kulkija, kun mä hoidan kameroita. Se on aika isolla sinisellä. Kameroita. Mä tulin vaan sen perässä, mä kattonut yhtä. No niin. Joo, mutta kun tää oli jotenkin selkeämpi polku tämä, kun tää on vähän tämmönen, kato. Aivan. Niin, mutta Matkanjohtaja meni harhaan. Kun mulla pitää hoitaa näitä kameroita, mä vaan kuulen perässä. Oli kyllä tuo lähtee, tuosta vesi oli vähän likaisen näköistä. Meni ihan joissa siitä kyllä. Sitten meni näitä pintaroskia mennyt tuosta. Tuo kansi on vähän huono. Oho, nyt toi aurinko paistaa komeasti. Kirkkaat on vedet. Ja nyt mentiin oikein. No joo, se oli vähän parempi, mutta oli ihan se selkeät tuosta. Oli, mutta mä en. Enkä mä itekään niin kattoo tätä jalkoja, juurakoita ja kiviä kattelee vaan, niin ei tule katsottua. Tietysti karttaa pitäisi olla vilkasta välillä, mutta kun on niin. Mulla on vaan 2 kättä. 2 kättä ja monta kameraa ja karttakin pitäisi olla kourassa. Joo, siinä oli vähän koiralla ja keskellä polkua. Joo, ei tää kyllä tää aika ihan helppokulkusta. Ei ihan helppokulkusta täällä on kumminkaan tää maasto tässä. Niin, tässä on juurakkoa ja kivikkoa. Ja mukavan näköistä maisemaa tässä on alkuun. Järven laitaa mennään. Mä puhun kaikille nyt. Kiva matkanjohtajalle. Se on se Siitinjärvi tuo oikein. Siitinjärvi on tuo oikein. Niin. Niin, mistä se on saanut nimensä? On siinäkin ollut aikalaisilla pähkäällä, että mikä laitetaan nimeksi. Joo, kyllä tää. Siitä meni polku tästä kartasta katsoen, sitä meni tänne ylös. No. Loppu se auton jytke tuolta. Ei kuulu enää. Se joku rata tuolla jossakin on. Siellä näkyy mökkejä tuolla päin. No tää on tämmönen pitkulainen järvi. Koiran haukuntaa kuuluu tuolle. Ei paljon muita kulkijoita täällä näkynyt. Tuo lämmin alkaa tulla jo tässä. Kyllä mulla tuolla on 2.
Jos tarvii. Joutuu vähän avaamaan tuota puseronvetovettä, kun tulee muuten lämmin. Ja sininen. Joo, hienon näköistä maistaa. Vaihtelevaa maastoa. Joo, tää on hieno. Ja liukkaita on puunjuuret ja kivet ja nämä pitkospuut. Olipa hieno kohta tässä. Tosi upea. Sammalta joka paikka täynnä ihan vihreät. Joo, kyllä tämä aika vaativa on tämä alku ainakin. Mm. Pitkospuut on vähän mennyt sammalen peittoon jo tuossa. Jossain Englannissa on tämmöistä. Pieni puro virtaa tuossa. Rokkaan nämä liukkaat puut, ettei pysy hollilla yhtään tossa. Mennä sivusta. On muutama puu tullut tuohon polun ylitteen. Komean näköistä. Ei ne ole jo kauaa. Eikä, ne on mennyt aika... Ne on tullut konkeloa ja... Tää onkin pitkällä mieleen hankala melkein konttaamaan joutua. Ja kerrotko mitä tapahtui? No lähti ihan käsistä lapasesta. Ei pystynyt enää niin liukkaat nää. Nämä on todella liukkaat nämä Pitkospuut. pitkospuut. Ei pystynyt. Pitkosvaltaja veti tuohon kumoon. Ei pystynyt. Siis mä tein oikein sellaisen kierroksen. Mä tein varmaan 1,5 Kyllä kierrosta. mä näin, mutta harmi kun ei ollut Sitten nää oli vähän hankalat nää sauvat, kun kameran nää päällä. oli oikeastaan siinä pahemminkin vaan esteellä. Mä vähän pelkäsin koko ajan, että mä Nää on niinku luistin rajalla menis. Ei mitään pitoa. Nämä sauvat vähän vielä hankaloitti mun mielestä enemmän. Mä pelkäsin, että mä kohtasin käsittää niin. Mielenkiintoista noiden kameroiden kanssa mennä kumoon tässä. Sitten tämä kamera kestää, tämä Hero Vitoinen kestää kyllä mitään 3 minuuttia. Keskittyy tuohon kuvaamiseen, niin se tasapaino on vähän eri. No, semmoista sattuu aina. Tämä hieno kierros, oli 1,5 kierrosta. Mä sen näin, kun
Mä että onko se eilen se lasi viiniä, oliko se liikaa, että tänään meni. Onpas tuuli käymään. Kyllä tässä menee tällä lailla sipsuttelemalla lyhyttä askelta, niin joo, tässä ei enää. Tuossa on tää vähän älytä. Sammalta ja kosteutta tossa. Ja kyllä tässä tätä nousua ja laskua vähän on. Ihan mukava mennä tämmöistä reittiä, missä on vähän nousuja ja laskuja tasasta. Paitsi Hossassa siellä on hieno. Että Hossassa oli hienoa. Vaikka aika paljon tasasta. Oli sielläkin nousuja, pieniä nousuja vähän, mutta harjulle aina noustiin. Se voi siellä se, että Tässä lukee Siitijärvi, mutta tuolla ei lue. Se on jännä. Miksi en ole siihen laittamatta? Se voisi olla kytty tuolla. On siitä. Niin. Tästä olisi päässyt. Tästä ei ole pitkä tämä autoa päässyt tähänkin. Sitten se jäänyt toi kulkematta toi hieno osuus. Valkeajärvelle 1,6. Tuohon olisi kieltämättä voinut laittaa siihen, että Siitijärvi on se Siellä on laavu. laavu. Niin. Tai sitten siinä Niin. rahtipaikka. Nuotiopaikka siinä. Hyvin näitä nuotiopaikkoja täällä kyllä on. No, mutta tuossa pikkasen oli sehän ollut talvella. Joo, paremmat kyltit tuossa vuonna. Siinä on voinut olla se kyltti. Seuraavalla kerralla kyllä tietää, että se on aina kun toisen kerran tulee, niin sitten on jo paljon viisaampi. Muutenhan on hyvin merkitty. On muuten reitti on kyllä hyvin merkattu näin sinisillä tässä. Viitotus ehkä paremmaksi. No tosiaan siinä minä auto jätettiin parkkiin, siinä ei lukenut Siitinjärveä missään. Niin kuin. Vaikka siinä on semmoinen kartta. Se oli semmoinen karttataulu, mutta siinä ei lukenut niin, että olet tässä. Tässä semmoinen. Ja tossa on tuo laavu. Kohta tulee. Sillä voit vetää kahvit ja paistaa makkarat sitten tuolla. Ei, mutta siellä toisessa paikkaa. Siinä tuosta. No. Meneekö yli vai ali? Kai tuosta ei tule mitään. Kato, kun mulla on pitkät jalat, niin auttaa asiaa. Ei mullakaan kyllä yle ihan tuosta suoraan, mutta se on vain näin hirveän metästysaikana, kun on pitkät jalat, niin ammutaan pian hirven. No siinähän tässä sanottiin tuossa netissä, että jos menet hirveän metästysaikaan tuonne polkujen ulkopuolelle, kannattaa laittaa punaista vaatetta päälle, koska siinä kumminkin metästykset on käynnissä. Siinä on jäänyt reki.
Taas tää maisema vaihtui vähän. Maisema vähän vaihtui tämmöiseksi hienommaksi. Siinä on taas puuri sähtänyt polun päälle. Pääskää sitä täältä. On nyt täältä. Siitä on vähän vaikeampi paikka varmaan täältä. Yllättävän vaativa reitti. Täällä on nousua aika paljon. Juurakkoista ja kivikkoista polkua. Oho, siinä on kunnon puolukka paikka. Se on ihan noukittavissa. Täällä sitä vastaan tätä puolukkaa. Joo. Siellä näkyy järvi. Se on se sitten se Valkeajärvi on vai mikä se on? Järvi pilkottaa. Ihan punainen. Joo, siellä on mukavasti polkkaa. Mulla on jo hiki. Paita ihan märkä. Ei se mitään tauolla, kun pitää tuolta fleeceä vähän päälle ja pausua jalkaan, niin kyllä tarkenee. Joo, siinähän siinä kahvitauko. Joo. Tähän tänne on vajaa 3 kilometriä. Siinä tehtiin se harareitti siinä pikkusen. Lisäsi vähän matkaa. Sitäkin tuli melkein 0,5 kilometriä haraa yhteensä. Ehkä 200 metriä mentiin
yhteen suuntaan ja se takaisin 400 metriä. Täällä ollaan tällä korkealla harjulla ja puolukkaa vaikka kuinka paljon. Ei ole kukaan noukkinut. Joo. Tänne olisi pitänyt tulla puolukkaa, kun olisi tiennyt, että täällä on näin paljon. On suojainen paikka ja 2 minuuttia. Olipas hieno tää paikka. Pitää olla tarkkana, ettei katkaise jalkaa. Tää on paksua puuta. Joo, kyllä täällä mökin paikkoja olisi. Pieni saari tossa ja paljonko 2,2 tultu Siitinjärveltä. Siellä on. Oletko mennä sinne vähän musturille 2,5? Siinä me mennään. Ilmoitan, että siellä on siellä. Onko siinä kartasta katsoa, onko siinä laukku? Siinä ei varmaan ole. Eikö tää on se valkea? Vai valkea niin kupis? Ei jaksa karttaa kaivaa tuolta. Kyllä tässä on vaativaa reittiä tässä. Hienosti tää polku menee tätä järven laitaa.
puita. Siellä täällä on näitä isoja jättipuita. Kesällä varmaan hienoa täällä. Okay. Aurinko paistaa ja lämmintä, niin Ihan rantaa. käy taas hieno istua tässä lämpöisenä päivänä. Siinä hienot naavat koivussa. Mennään tämmönen puro tosta. Ja siinä oli paksu puu. Mikäs koikku tää? Oudon näköinen. Eikä kuusi. Mikä? Eikä se on lehtipuu. Oudon näköinen runko. Se on haavan näköinen. Puita on mukavasti tuolla. Klaavu on komealla paikalla. Moi! Moi. Komealla paikalla. Päivää. Laavu. Mikä järvi se oli? Mikä järvi se oli? Hyödyntä. On mulla tuossa kartta. Valkeajärvi. Ja hienoa paikkaa laavu. Moi. Täällä vähän syödään evästä. Tehdään tulet tuolla sitten tuolla jossakin. Toisessa. Jumpannut tuossa jo aamulla. Niin, Ykkösvaltahan tehnyt jumpat jo aamulla. Toista tuntia, kun se oli tunnin jumppa. Se oli hyvä alkulämmittely tähän vaellukseen. Nyt on pietty taukoa tässä
laavulla ja syöty vähän ja juotu. Jatketaan matkaa. Tosi komealla paikalla, kun on tää kyllä tää laavu. Sinistä reittiä jatketaan eteenpäin. No, siellä on vessa siellä. Ja tänne tulee porukkaa. Ja muitakin liikkujia sitten. Se on kans vahva puu. Mitä puita ne? Oliko ne haapoja tossa? Niin kuin tultiin tossa, kato, 2 vahvaa. Ne on oudon näköinen runko siinä. En mä huomannut. Tää on mänty. Paksuja puita siinä. Lehtipuita ne joka tapauksessa oli, mutta oliko ne haapaa vai miten? Alkaa tuuli yltymään. Tässä on vähän vilutuli, mutta päästään lämpö tulee, kun hetken kävelee. Repun painoa mittasin, puntaroin kotona. Se on 7 kiloa tasan ja sitten nyt tuli vielä eväslaukku sinne, niin kun se vajaa 8 kiloa kokonaispaino, niin ei se paljon painettu. Ja kyllä tämä maasto on melko vaativa. Ei ole helppoa. Teitä on ihan mukavaa, että ei ole ihan tasasta. Liukkaat juurikat on pahoja. Tosiaan mentiin tästä tien ylitte. Jatketaan tänne päin. Nuone jaksaa rutkuttaa tuolla autoillaan tuolla. Kuuluu tuolta takavasemmalta.
Ralliautoilun äänet. Joku moottoriurheilun rata siellä. Ykkösvaeltaja tuolla katteloo puolukoita. Sormet syyhyte. Haluaisi noukkia ne kaikki pois. On kyllä hienosti puolukkaa täällä. Tää on hieno tää maaston vaihtelu. Täällä isoja puita täällä. Siellä täällä. Maasto vaihtelee. Turha lähtee joskus merta edemmäs kalaan. Kun näitä reittejä on täälläkin löytyy hienoja. Joo, kyllä Nokialla oli puolukan suhteen kyllä surkea tilanne. Kyllä täällä on hyvin. Täh? Nyt poimia. Joo, pakkanen tulee, ne puolukat menee. Ei, mutta niin kuin nyt. Niin, nyt tietenkin. Siis tässä nyt. Niin, no, mutta ei tässä ole. Ei ole pussiakaan mihin poimia. Onko meillä vielä pieniä pusseja? Ei niitä nyt ole ylimääräisiä. On. Missä niitä? Niin se on omenat. Niin, no, mutta se on niin vähän sopii, ettei näy. Eikä tässä ole oikein aikaa. Niin, jos tuolla tulipaikalla tulet tekee, niin jos siinä nyt sattuisi olemaan, niin siinähän olisi aikaa sitten. Täh? Kaikki aika käyttöön. Niin meinaa, että tulee pimeä. Ei mitään muuta. Aurinko laskee 5 jälkeen, mutta kyllä silloin vielä pitkästi näkee. Sitten jos ottaa tuo taskulampu, on taskulampukin mukana, niin
Täytyy taas katsoa. Tarkkana, että lako. Mäkeen menee. Tippuu siihen puroon. Niin. Puro on ihan sammaloitu. Tää on oja mikä tää. Siinä on pieni lampi. Joku lintu siinä menee tuolla. Tiedä mikä se. Ei voi huonojalkaisille tätäkään reittiä suositella. Täällä pitää olla iskussa kun tänne lähtee. Ja nousuja sen verran paljon on tässä ja juurakkoja, kiviä ja liukasta sitten on. Muuta ihan hieno reitti. Kosteita paikkoja on välillä. Niitäkin on ja liukkaita pitkospuita. Tääkin ennen kuin jäällä meni. Kantterelle. 2. Tuossa on vähän huono suora. Se on vähän huono. Pitäisikö mä ottaa sen? Ei enää nyt yhtenä. Yhtenä ruveta rahtaa. Ei, miten tässä löytyy muita? Nämä mennään niin huonosti taskuun laittaa, en ole ihan muu sinä. Ei, mutta tänään nyt. No ei ne pysy sielläkään oikein. Voipussiin laittaa, ne on ihan murskana kun hetken päästä. Tämä on vaativa reitti. Tämä on vaativampi mun mielestä kuin se iso. Isojärve? No on melkein. Vaativuustaso astetta korkeampi. Niin se on. Tää menee kyllä koko ajan alas ja ylöspäin. Täytyy sanoa, että on kyllä. Mä ajattelin, että se on melko pois. Tässä saa jalat hyvää reeniä. Takareidit ja takarat kun nousee näitä jyrkkiä ylös.
taas mennä jo. Taas tullaan järvenrantaan. Oli se haapa tossakin. Tässäkin on haapaa. Haapoja näin ne siellä. Se on vaan niin oudon näköinen se puun pinta siellä. No, tää on taas hieno kuusimetsikköä, missä on muutamia haapoja tuossa. Ja vihreä sammal, aivan kirkkaan vihreä. Katsotaan. Valkeajärvi 2 kilometriä Laavulta tultu ja Iso Musturi on 600. Onko Laavu Niin, tässä oli kartan lukuhetki. Ehkä lähdetään tänne Iso Musturille päin. Suunta tuo. Kai se on hyvä olla jonkunmoinen kartta mukana täällä, että polkuristeyksiä joka suuntaan. Ensi kerralla tietää jo tarkemmin, mikä menee mihin. Puita on paljon kaatunut polun päälle. Saakeli, kun mä nuri.
Tulipaikka siinä on. Jaa, meinaatko? Meinaatko? Kyllä. Tää on hieno paikka. Tää on mikä rauhallista. Tää on semmoinen suojelupaikka. Ei oo mökkejä eikä mitään. Tää on se mielipidekysymys. Niin, se on. Tässä onko täällä puita? Puitakin on. Onko kirveitä ja sauja ja on täällä jonkinlainen kirves. Mitkäs tää on sitten menee, kun tossa menee toi Sienen kuitenkin, vai meneekö se tonne samaan? Valkeajärveltä tuttu 2,4 kilometriä ja Isomusturille 200 metriä. Niin, kylttejä taas. Tästä menee sininen, mutta tässä Puukaala ei ole mitään. 2,6. Tää menee, mutta tolle ei ole Vähän sinistä. mustaria. Mennään tonne, kierretään tätä Isomusturia tässä. Tästä tullaan takaisin sitten. Mennään sitten autolle, kun kierretään tämä toinen reitti tästä ja sitten tosta mennään takaisin sitten autolle. Ja täällä on jumalauta kun häijä. Polku tossa. Sinä menee sähköjärjestelmä. Vesiputki. Tänne suuntaan. Niin vähän ryteikkäiseksi tämä maisema nyt tässä.
syö puita. Kuusia ja mäntyjä. Taas on mennyt puunuri. Siinä on ryskä kuulunut, kun toi on kaatunut. Tuoreen näköinen vielä. Joo. Joo. Kyllä tästäkin pääsee mukaan. Minä nyt oli vesijohtovettä tuosta järveen. Oli sähköjohto. Polun poikki meni. Tuo kohta täytyy, kun tullaan takaisin. Mennäänkö, pääsekö tosta vai kummasta kohtaa pääsee autolle? Märkää on kyllä tässäkin. Ja tässä on tuore tapaus. Tämäkin kuusi tässä, iso kuusi mennyt. Onpa liukasta. Hyvä nyt. Mateen selässä kävelis. On kyllä iso kuusi mennyt. Mikäs tuo nyt on tuo? Mistä? No sanotaan. No, mikä tuo? Juuripakko. Ei kanta. No, mikä tuo? Juuripakko. Ei se on juuripakko. En minä tiedä miksi. Se oli liukas. Mikä tuo nyt on? Ei saakeli kun mennään. Näin nurin tässä. Tässä varmaan tuossa on. Tässä on laiturikin tässä. Näin lähellä. Taas noustaan Vartijavuorelle. Jyrkkää nousu. Ykkösvaltahan selkä näkyy taas.
Yllättävän maisemat. Näin korkealta. Paksuja puita. Missä? Se on se taukopaikka. No, en tiedä. En tiedä. Tosiaan täällähän nyt ihan kaikki on niin kaupunkilaisista, että kaikki pitää lukea, että viisi. Komeat näkevät järvelle. Siinä joutui vähän jo puhaltamaan tuossa ylämäessä. Sen verran nousua. Pitkästi. Sain taas ykkösvajaltaan kiinni. Pääsin niin sanotusti kantaan. Herovitos akun vaihto. Tässä ja täydet virrat taas käydessä ja matka jatkuu. Ja tässä pikkuhiljaa voisi virittelemään nuotiota ja makkaran paistoa. Sinne ei nyt kauhean pitkä matka ole sinne nuotiopaikalle. Toivottavasti siellä ei ole mikään kauhean yleisömenestys. Siinä on kaksikin nuotiopaikkaa kyllä siellä. Ikävä. Hieno haastava reitti. Ei ole tasasta. Eikä siloteltuja polkuja. Hienoa jäkälämattoa ympärillä ja kalliosta maasta. Vuori tuolla. Joo, siellä on vähän korkea. Korkealla olla. Joo, tää on hieno tämä jäkälämatot täällä. Eteenpäin. Katsotaan saadaanko me nuotiota pystyyn. Miten on tuuli sattuu. Täällä rupeaisi kohta makkarat maistamaan. Tästä nyt kovin pitkä oos sinne enää. Ei jaksa karttaa vilkasta. Mitä tässä siitä? Se vastaa sitten tulee. Siellä oli 1,6 oli sinne Valkeajärvelle. Sinne pitää mennä. Ei, kun mehän tultiin sieltä. Siinä oli 1,6. Oltiin tultu. Ei. Vai mistä? Missä se nyt? Sehän oli tänne suuntaan lukisi Valkeajärvelle. Valkeajärvi. Ja matkanjohtaja yritti harhauttaa mua tässä tahallaan, mutta vahingossa. Valkeajärven suuntaan mennessä, mutta se Valkealahti. No joo. Se vähän ero. No, joka tapauksessa tänne me ollaan ihan oikea suunta. Mä itsekin rupesin miettimään. Kyllähän mä kun mä oon kartalla minä olen ollut juurikin. En nyt justiin tässä kohtaa, kun
Tässä voi lukea karttaa ja kuvata ja kaikkia tässä samaan aikaan. Täällä on joku järvi taas vastassa. Korppipesinen ratkottaa vasemmalla puolella. Mennäänkö se tuo aueta tuo nauha? Kyllä se vähän meinaa. Nyt se aukesi heti. Täytyy pistää kiinni. Taas liukkaalla pitkospuilla. Niin varovasti mennä näitä niin kuin hiipimällä, niin pysyy parhaiten pystyssä. Ei tästä voikaan matkaa. Siinä näkyy jälkiä, onko hirveän jälkiä vai mitä? Vai? Karpalaisia. Peuria. Märkää joo, ei ole niin märkää. Tuossa On se ihmisen jälkiä, hän on karpaloita nokkia. ja kato tuossa. Katsotko se jälkiä? Joo. Täynnä näitä. Karpaloita vähän siinä poskella. Jaksaa. Jännä kun on täällä piilossa. Niin, sammalin seassa. Tulee polku risteys. Katsotaan missä me ollaan. Iso mustarta tuli 1,6. Tää on 1,3. Tää on se Valkeala. 1,3. Tää on se Valkealahti. Laavulle. Niin siihen on 1,3. Joo. Sinne vaan. Mä luulen, että siinä Valkealahdella on se. Siis sehän on tätä Rottemäen ja tää on niin iso järvi. Valkealahti on se 1,6. Niin mä en tiedä mihin se kohtaa. Mihin kohtaan se sitten. Tähänkö se tarkoitti? Siinä mistä luki se 1,6. Joo,
Joo. Nyt on kyllä hankala. Oho. Pitäis sen ottaa ihan jalkaan. Niin siihenkään ei voi jäädä. Siihen ei voi jäädä. No pakkoa se on kantaa, jos se pakottanut. Mikäs toi vinkula tuossa? Mikä tuo vihreä tuossa vedessä? Boksi. Boksi. Mitä se täällä tekee? Se on ajelehtunut jostain. Kyllä laatikko se on. Erikoista. Komeat on kalliot. Tää loppuu tää polku, mutta ei. Jyrkkää pudotus tuolta. Kyllä tää kesällä on hieno. Syksylläkin hieno, mutta syksylläkin hieno, se muuttuu maisema aina. Kato, kesällähän tää on hieno sitten, kun on kaikki luonto Niin. tukkii ja Viertää enemmän. linnet laulaa ja onko nytkin nyt? On. Muuttuu aina. Kyllä nuotion pystyy tekemään, ei tää tuuli niin kovaa. Ei nyt oo mitään tulipalon vaaraa, nyt on kostea. Häh? Ei, tässä vaan pohdiskellaan. Ei, se sillä lailla. Tässä vaan pohdiskellaan. Pitää aina asioita pohdiskella. Tuohon paikka. Mitä joo? Niinhän se on joka paikassa, mutta ei niitä ole kerrottu niitä kiertoreittejä, että se on otettu tästä kartta.
en mä tiedä, onko yllättynyt. Ei. Kerrottu se, että Ei niitä varmaan. No jonkinmoinen kartta aina mukana olla. Vähän katsoo suuntaan. Päämäärät. onko siinä niissä Eihän niissä päämääriä. semmoista Ei niissä ole. karttaa, että mistä näkee, että mikä menee mihin. Niin, sitä mä en tiedä. Onhan siinä. Ja karttaa. Paikkoja ajamassa vaan katsella. Täällä niitä nyt ei ole. Mitä nyt tarvii. Pääsee aurinko vielä tuolla. Mielenläkäinen tuo edessä. Se on luotoja. Joo. Korkealla vielä. Ei ole korkealla, mutta se mollottaa pilvirausta. Siellä täällä on näitä paksuja puita, kuusia. Ne on jätetty sinne kasvamaan. Komea reitti. Täällä mennään näitä järviä seurailen paljon. Uimalla sinne pääsee. Kahlaamalla. Ei siinä syvää tuossa kahlaamalla sinne pääsee. Ei nyt viitti. Ei ole ihan niin pitkä loikka. Hienon Ei. näköinen. Mutta pienenä. Joo, niitä on paljon tuossa. Luotoja. Ei ole saaren nimellä, kun on niin pieni. Ja siinäkin joku määritelmä on, että mikä on saari ja luoto. Luoto, eikö se? Tässä on kyllä hieno paikka. Se on kelopuu vähän jäänyt konkeloon. Se voi sitä kaatua. Kirkas vesi. Aika kirkasta on. Nyt tulee takareissa. Rupeaa olemaan nälkä. Nälkä rupeaa olemaan.
Mäkin täältä. Paksua lankkua on kyllä, mutta liukas. Vesivirta. Vesivirta. Laiskasta. Ruvasi aurinko paistamaan. On se vielä aika korkealla tuo aurinko. Lakko paistaa komeasti. Puhumaan, että jalat on vähän väsyneet ja kun alkaa lipsahtelemaan. Vähän pilkahtelua tuo aurinko tuolta silloin tällä. Nyt se on vähän pitemmän aikaa tuossa jo paistanut. Ilta-aurinko. Niin. Kyllä se on. Täälläkin pääsee autolla näköjään näin moneen paikkaan. Tiet kiertää tuota ympäri. Sielläkö kuuluu ääni? Nuotiopaikalla. 2 nuotiopaikkaa tätä. Täällähän on niitä. Kyllä siinä on hieno sijoite. Ihan se saaret. Tämähän on näin iso, niin tämä on. Missäs se on se laavu? Tossa. Tässä. Katsotaan nyt missä se laavu tuolla. Ja kumpi on hienompi. Katsotaan nyt. Tuossa se laavu. Tässä on laavu. Morjes. Terve! Hyvä syy. Tosi hyvä idea. Mehua. Jääks
Se mitä meidän sanoit kuiskata ja heti puhelin soi. Puhe. Iiris on tsitsi. Kaikkea tsitsi. Tai uimaa, että sä näin tänään nähdään 3 kuukautta nuoremman tytön, niin se sanoi mulle, mennään uimaan. Sano vai? Joo. Joulupukilla, kun sai 5 ikäinen, niin sait sen robottipalapen. Mitä kokoiset senkin? Kuka on sua isompikaan, niin meillä kylässä kävi lapsia. Paljon. Ai säkin jotain sait, kun teit niin paljon. Meidän palapelit säästetty suuret kaikki. Mennään. Josta minkä te jalat tänne näinkin töpselin mitään. Roninmaan laavulla ollaan nyt. Tehtiin tulet. Kello on yli 4. Äsken näin. Tästä mennään pitkään. 9,5 on tullut. Aloitpa juomista. Joo, mä otan sitten. Kohta makkaran paistoa. Käydäänpä katsomassa tuo saari tuosta. Tässä on. Komeaan paikka tänne. Ilta-aurinko paistaa tuonne. Kirkas on vesi. Täällä on nuotiopaikka toinen sitten. Hienoja saaria. Siinä on nuotiopaikka tuossa. Nuotiopaikka tuossa. Onpa hieno näköistä tänne. Hiekkapohja.
Se yrkkää. Tää on makkaranpaistoa täällä nuotiolla ja laavulla. Syödään makkarat ja lähdetään pois. Ennen kuin tulee pimeä. Aurinko laskee. Tää on tuolla lamppukin mukana, että mikä karttaa lukea pimeässä. Vähän kosteita nuo puut. Voi hyvä. Savut silmiin. No niin, nyt on syöty ja juotu ja lähdetään pois autolle. Se rupeaa aurinko laskemaan. Kuin hiljaa. Hieno paikka. Tästä on tunnin reissu vielä autolle. Se on hämärä hiipi, mutta ei auta. Siinä paksu tyvinen mänty. Täällä on kova vauhti päällä, kun se tulee vähän kylmä tuossa taukopaikalla. Ja mä sen kiinni saan, kun tuolla selkä näkyy jo. Eikä tästä mukaan mene polkuista. No sitten mennään sitä. Ei sitä sitten. Se mennään tuolta sitten. Ja. Mennään tosta sinistä. Se menee. Tää on vaan, menee tänne. No se menee tästä. Siipuplee. Kai se tästä menee. Ruvetaan moneen kertaan sitä katsomaan. Näitä polkuja menee täällä niin paljon. Kyllä tää sininen kumminkin on sitten se. No joo, se vaan kierti näitä polkuja mennään.
Komeat näkymät. Komeat näkymät. Jyrkkä alamäki. Roskia oli jätetty siihen. Kauhea kasa. Ruman näköistä. Rupeaa hämärtää pikkuhiljaa. Painetaan autolle päin. Hämärtyy. Merkit vielä näkyy puissa. Siniset merkit vielä puissa näkyy. Kohta pitäisi tulla tienylitys. Menemme tien yli. Jatketaan tuonne sinistä merkkiuraa pitkin. Tuossa on sininen. Se siinä menee. Täällä ole, ettei se videokin tulee ihan hämärää, mutta retki alkaa olemaan tässä on vielä lopulla, mutta tässä on vielä mitähän tästä on reilu kilometri tää tietä. Tultiinkin tätä loppuosuutta tätä tietä. Se on se musturi, sieltä me mentiin. Sieltä me otas tullut tosta, kato. Takaisin tuota polkua. Takaisin sitä toista puolta. Joo, me varmaan. Joo. Mentiin siihen... Mä en nyt tässä osaa sanoa, mutta kotona... En mä. Siis se just mistä mä oltiin, että mä kehuin, että se oli hieno. Ei. Se osa olisi tullut takaisin, mutta tultiin nyt tätä tietä tästä, kun alkaa hämärtymään. Aurinko on laskenut jo, niin ei viti temppuilla tuolla poluilla. Tulee pimeää, meinaa tulee aika äkkiä. Tästä on helpompi tämä loppuosuus mennä. Tosiaan se järvi näkyy. Hankala, kun siinä on noita pitkospuita tuossa. Liukkaita pitkospuita ja juurakoita ja kivikkoa. Ja menee tätä tietä pitkin kyllä paljon nopeampaa. Näin joskus tehdään. Tämä on ihan mukava reissu. Tuletkin saatiin tehtyä ja paitsi puut oli vähän tuoreita, oli vähän ne puita.
Nehän oli Kosteita ja tuoreita. tuoreita. Tuoreita, niin mä sanoisin, että tuoreita. Onko samaa? No, ei se tuore on, se ei ole kuivunut vielä puu, mutta kostea puu, vaikka kuiva puu kastuu, niin se on kostea tässä sitten, mutta se on, kumminkin ne on siellä ollut siellä sateensuojassa, niin ne on vaan niin tuoretta tavaraa. Ja kyllä ne kuivuu kunnolla. Oikein kunnon koivuhalko kuivaa, oikein kuivaa, niin se kun se saa syttymään, niin ottaa kyllä tulet aika mukavasti. Niin kuin se sammui siinä, se alku lähti palaamaan ja sitten lähdettiin katsomaan se saarelle toista nuotiopaikkaa, sitten se oli hiipunut sinne. Onko nähnyt niitä vanhoja metsätorppia tai jotakin? Mitähän tässä oli? Yksityisen omistuksessa. Mikä? Yksityisillä nämä. Yksityisalueessa ne lukee. Komean näköistä säilytetty. No niin, pitää pistää kamera kiinni. Tää on niin hämärä, ettei täällä oikein kuulu kuin ääni. Täytyy katsoa paljonko haapa. Se oli siellä se oli haapuja, niin oli tuo runko ihan oudon näköistä. Tumma runko. Niin, paljonkohan tässä tuli aikaa meni, kun varmaan 6 ennen kuin ollaan autolla. 5,5 tuntia. Noin. Ja tässä on varmaan 12 kilometriä, kun vähän käveltiin. No mä oon nyt mitannut sen koko ajan. Niin se on. Täytyy laittaa kameralle sitten muistaa. Se oli 9,5 oli silloin, kun me oltiin siinä, missä päästettiin matkaan. Ja ajaa siinä laavulla. 9,5. Ei sitä nyt tule. Kyllä tästä 3 tulee. Kyllä tästä 3 tuli laavulta autolle 3. Luulisin ainakin. Aika lähellä. 12 jotakin ja pikkusen päälle. No, ihan mukava reissu.